Eli siis mä teen nyt videon, missä mä esittelen niitä vaatteita, mitä mä Lontoossa olen ostanut. Ja aloitetaan heti, ettei tule liian pitkää videota. Tässä on tällainen mekka. Tässä maksoi jotain päällä 30. Ja sorry, mun ääni ei kuulu kauhean hyvin, koska on musiikki. Ja tässä on sitten tällainen mekko. Ja tähänkin. Tää on pelkkää, tai vähän niinku pitsi. Ja tässä on myös tällainen allalämpöinen. Muuten tää on ihan pitsimekko. Tää on takaa se tämmöinen. Näitä juhlametkoja on taas lisää, koska Lontoosta me niitä ostettiin aika paljon. Ja tässä on tämmönen aika epätasainen tällainen. Tää on vähän näitä huonosti. Siis mä laitan tän jutun. Sorry. Eli siis tällainen turhakama. Tää joskus käytän. Mä käytän mieluummin muuta. Kiitos, saitte. Se on kyllä musiikkimaan pähkäsee, koska tää laittaa silleen myös tossia, kun täälläkin laitetaan. Täällä on tosi sukkahousuja. Niitä on tasan 3 maksoi päälle 10 nänni. Kaikki niitä toi muista.